No niin, tehdäänpäs, katsotaan mitä posti mulle toi tullessaan ja tehdään tämmönen unboxing video. Tai tiedähän me mitä se toi tullessaan. Katsotaan se on, mitä sieltä löytyy varuste.netistä, elikkä sehän on tietenkin toi viranomainen. Miten me saan tän auki? Tosta ja tosta. No, leikataan tosta. Sieltähän löytyy. Otetaan toi pois. Delta Opticalin tähtäin 1-6. Delta Strykeri. Tilasin sen mun Arskan päälle. Laatikko on samanlainen tuttu ja ihan tyylikäs kuin mulla on mun tarkkuuskiväärin päälläkin Deltan tähtäin. Ei tietenkään tää sama, mutta on kumminkin. Mitä se pitää sisällään? Joku manuaali. Katoppa vaan, tästä tuli linssisuojuksetkin mukana. Mä ajattelin, että me joudun linssisuojukset ostamaan heti ensimmäisenä siihen, mutta tästä tulikin mukana. Aika hyvä. En tiennytkään, että ne tulee. Kuuluu paketti. Vähän tuulee tässä näin. Mitäs täällä on? Patteria. Patteria toi vipu. Säätövipu. Namiska tai miksikä sitä nyt haluu kutsua. Deltahan on mulle jo tuttu jo. Mulla on tarkkuuskiväärin päällä myös Deltan tähtäin. Namiskat ja tommoset on silleen tuttuja. Katsotaan mitä täällä on. Namiskat on silleen tuttuja, et ei mitään ihmeellistä. Ja uutta, tää on vaan ohjekirja. Mulla on kiikarin jalkakin siihen postissa tulossa. Se on itse asiassa tänään perillä. Ei ollut vielä. Enkä malttanut odottaa, että avaan tän. Niin ja istutaan sen kiinni mun Arskaan heti kun tulee. No, tulee se jalka. Otetaan patteri saman tien paikalleen. Pisteen kirkkauden säätö oli jo tässä vasemmalla. Vasemmalla se on ihan sama kuin siinä mun toisessakin tähtäimessä. Yes. Joo. Laitetaan se 0. Tossa on pois päältä. Onpa hyvän näköinen kuva. Mä laitan tästä. Mä otan kamera kännykällä erikseen tosta, niin mä otan siitä sitten vaikka kuvan lisää. Tuohon videoon. Täällä on korkeussäätötornit. Kevyttää on muuten. Kevyempi mitä minä oletin. Sivuttaa säätö. Joo, tää onkin hyvä. Minä mietin pitkään, että otanko punapisteen, niin pelkän punapisteen ja sitten suurentaan taakse vai tän. Minä päädyin nyt kumminkin sitten tähän näin. Tähän näin. No, en osaa sanoa syytä miksi mä tähän päädyin. Tää vaan jotenkin tuntuu paremmalta. Ainakin sitten pidemmälle kun ampuu, niin saapahan ainakin suurennosta. Onko tuo jäykkä? Ei se paha jäykkää oo. Tarkkuuskivääris se on huomattavasti jäykempi.
Ehkä tääkin, en tiedä, löystyy ajan myötä, mutta ei se paha ole kyllä missään nimessä, kyllä sen kääntää helposti. Ei oo mitään väliä tossakaan, eikä tossa. Kaikin puolin kyllä erinomaisen tuntunen. Minä en oo ikinä ennen päässyt hypistelemään tätä tähtäintä. Ja nyt se on mulla ensimmäistä kertaa kädessä. Kokeilematta ostin ihan vaan puhtaasti suositusten ja nettiarvostelujen perusteella. Mut semmonen, ei kai siitä sen kummempaa. Minä laitan kiinni sen arskaa ja lähden radalle kohistelemaan sitä. Tästä se on näköjään aika tarkka tosta silmän paikasta. No joo, ei mitään. Tää on sillä DGMR. Olisikohan se ollut se. Mä en halunnut mitään ylimääräistä tänne tähtäimiin sisään. Tai tohon sivuttaisviivoja ollenkaan, ne on vaan pysty niin korkeus. Koroviivat on siellä. Laitetaan nää paikalle itse asiassa. Joo, tätä me itse asiassa just olin koiraa lenkittämässä ja ajattelin, että pitääkin tilaa siihen linssisuojat, mutta tässähän ne tulikin mukana. Erittäin positiivinen yllätys. Joo, noni, ei mitään. Tää oli mun ensimmäinen video ja ehkä niitä tulee jossain vaiheessa lisää. Kahtellaan.